Näin on päättynyt Kiekkolaaseri KKP-yhdistelmäjoukkueen vastaan Kobra Toulaista ottelu. Meillä ottelun jälkeen haastattelussa KKP:n Henri Törmikoski. Morjesta Henkka, mitkä on fiilikset? Ihan hyvät kyllä. Voitto maistuu. Joo. Miten Henri, viimeistelit hattutempun tuossa ottelussa? Voiko vähän kuvailla noita maaleja? No, pitää tähän maaleja, että saa voittaa. Niin, onko voitto ollut vähän tiukassa? Nyt varmaan maistuu, kun voitto tulee sieltä, niin totta kai se painaa parempi mitä tappio. Joo. Kyllä. Miten muuten Henri Törmikoskelle tällä hetkellä jääkiekko harrastelu, niin maistuu? Aika hyvin. Innostaa tosi paljon enemmän vuodet. Sitten on tosi mukavaa. Kyllä. Mitä olet mieltä tästä yhdistelmäjoukkoista? Täksi kaudeksi uusi tämmöinen kokeilu, että tässä on Kiekkolaiser KKP yhdistelmäjoukkoja kolme poru pelejä, niin mitä olet mieltä tästä? No, tosi hyvä joukkue on, että on mukava välillä päästä vähän eri kaverit. Vähän eri jätkien kanssa. Aika kovia pelejä. Tässä on aika kovia vastustajia teilläkin tässäkin lohkossa. Ei joo. Onko Henkka kauan, paljonko Henri Törmikoski kauan, kun olet jääkiekkoa harrastellut? No, mä oon ihan junnuna harrastanut jonkun aikaa, mutta sitten nyt on niinku yhteen putkeen harrastanut peliä. Niin, että nää piti taukoa välissä? Joo. Kyllä. Kuka sieltä löytyy? Joku jääkiekko, suosikki jääkiekkoilija? No, ei. Ei löydy ketään. Miten kelle nää lähtee terveisiä? Sulla on mahdollisuus lähettää terveisiä tässä, niin kelle lähtee Henri Törmikoski terveisiä? No, veljelle lähtee terveisiä, Timolle terveisiä ja sitten Kottiin terveisiä. Näin, siinä menee terveiset perille. Kysytään vielä loppuun, että joko se on Henri joulupukkia ootellut ja joko on joulupukille kirjoitettu? No, en ole kirjoitellut, mutta ainahan sitä joulupukkia pitää olla. Totta kai. Tämä on hyvä päättä. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnittelut vielä voitosta ja tsemppiä jatkoon. Joo, kiitos.